Tervehdys katsojat. Minä kerron teille Lapin hyvinvointialueen taloudesta, tosiasioita ja tunnuslukuja. Perustuslaki takaa meille kaikille riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut, ne ovat aivan ykkösasia. Vuonna 2022, ennen sote-uudistusta, sosiaali- ja terveyspalvelut tuotettiin Lapissakin kuntapohjaisessa järjestelmässä, eli järjestäjänä olivat kunnat, kaupungit ja sairaanhoitopiirit. Ne tuottivat sosiaali- ja terveyspalvelut Lapissa. Ja silloin sosiaali- ja terveyspalveluiden kustannukset olivat 830,5 miljoonaa euroa, eli 830,5 miljoonaa euroa. Sillä tuotettiin Lapin alueella laadukkaat, tasokkaat ja riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. 3 vuoden aikana, tuosta vuodesta 2022 tähän vuoteen 2025, hallitus on nostanut rahoitusta yli 20%, lähes 180 miljoonaa euroa. Eli Lapin hyvinvointialueen rahoitus on nostettu tuosta summasta 830,5 miljoonaa euroa. Se on nostettu yli miljardiin euroon. Vuonna 2025, tänä vuonna, Lapin hyvinvointialueen rahoitus on yli miljardi euroa. Ja tuo yli 20% kasvu, se on huomattavasti suurempi kuin kulujen kasvu, kuin inflaatio tuon 3 vuoden aikana. Mikä hyvinvointialueella sitten maksaa? Miksi näyttää siltä, että alue joutuu sopeuttamaan ja säästämään ja väitetään, että rahat eivät riittäisi sosiaali- ja terveyspalvelujen tuottamiseen laadukkaalla tavalla, sillä tavalla kun perustuslaki meille kaikille takaa. Kyllä rahat riittävät. Silloin kun edellinen hallitus valmisteli sote-uudistusta, pelättiin, että sote-uudistus keskittää ja kasvattaa ja lisää hallinnon osuutta, lisää hallinnon kuluja. Ja näin on käynytkin. Näiden osana näitä säästämis- ja sopeuttamistoimia, myöskin hallinnon tehtäviä yhdistellään ja vähennetään. Hyvinvointialueella on luottamuselin organisaatio, aluevaltuustot, lautakunnat, aluehallitus. Hyvinvointialueella on sellainen ylimääräinen tarpeeton kuluerä kuin aluevaltuustoryhmien ryhmäraha. Tämä asia, ryhmäraha, on noussut julkiseen keskusteluun ja kommentointiin viime aikoina. Lapin hyvinvointialueella maksetaan ryhmärahaa yli 166 000 euroa vuodessa. Perussuomalaisten valtuustoryhmä ei käytä ryhmärahaa. Perussuomalaisten valtuustoryhmä on 2 kertaa tehnyt valtuustoaloitteen, että tuo ryhmäraha lopetettaisiin, se poistettaisiin ja sitä ei maksettaisi enää valtuustoryhmille. Perussuomalaiset on kokeneet tämän ryhmärahan aivan tarpeettomana, koska valtuutetut saavat kokouksista tavanomaisen normaalin kokouspalkkion, joka riittää kattamaan kulut ja sen vaivan ja työn, jota valtuutetut joutuvat tuossa valtuutetun toimessaan tekemään ja toteuttamaan. Tämä vuosittainen 166 000 euroa, yli 166 000 euroa, se on valtava summa ja sillä saataisiin huomattava määrä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja, jollei tuota ryhmärahaa maksettaisi. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos kertoo, että yksikkökustannuksilla laskettuna tuolla summalla yli 166 000 euroa saataisiin muun muassa 4 750 sairaanhoitajan kotikäyntiä Lapin vanhuksille, taikka vaihtoehtoisesti 1500 lääkärin vastaanottokäyntiä.
1500 lääkärin vastaanottokäyntiä. Menetetään todella merkittävä määrä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja sen vuoksi, että käytännössä aivan tarpeetonta ryhmärahaa maksetaan aluevaltuustoryhmille. Perussuomalaiset suhtautuu vastuullisesti hyvinvointialueen taloudenhoitoon ja palvelujen tuottamiseen ja olemme tosiaan 2 kertaa esittäneet ja tehneet aloitteen, että tuosta ryhmärahasta luovutaan. Aluevaalit lähestyvät, ne käydään huhtikuun 13. päivä. Vaalit lähestyvät, oppositio luonnollisesti kaikenlaisia epätosia, vääriä väittämiä esittää. Kannattaa tutustua ja ottaa selvää tosiasioista. Tuossa kerroin muutamia tunnuslukuja Lapin hyvinvointialueen taloudenhoidon osalta. Hyvinvointialueen yleiskatteellinen rahoitus riittää Lapissakin tuottamaan sosiaali- ja terveyspalvelut sillä tavalla kuin ne perustuslaki meille kaikille takaa. Mutta rahoitus ei riitä turhaan ja tarpeettomaan, kuten esimerkiksi tuo ryhmäraha on. Kun vaalit lähestyvät, miettikää ihmiset, ketä äänestätte.